Niin, mikä on Akille AMK-malli? No, se on korkeakoulujen tarpeisiin työelämän muuttuvat koulutustarpeet huomioiva, ketterä, kustannustehokas ja laadukas opetuksen tuottamisen malli. Ja malli on suunnattu monialaisille opettajatiimeille opintokokonaisuuksien suunnittelun ja toteutuksen tueksi ja erityisesti silloin, kun toimitaan isoissa verkostoissa. Malli sisältää tarjontaväylät ja tavat, eli missä sitä opetusta tarjotaan. Sitten se jakelun, että miten sitä jaetaan, markkinoinnin, hallinnoinnin ja opiskeluympäristöt. Ja myöskin sen prosessin, että miten sitä koulutusta toteutetaan ja yhteistyöverkoston. Mutta se ei ole yksinomaan tarkoitettu tälle tämmöiselle verkostolle, vaan sitä voidaan kyllä käyttää opetus- ja oppimisprosessien jäsentämisessä monin tavoin. Siinä malli lyhykäisyydessä. No mikä se tämä malli sitten käytännössä on, mitä se sisältää? Se lähtee sieltä koulutustarpeista ja siellä voi olla vaikkapa lainsäädännön muutos, jolloin tarvitaan koulutusta isolle joukolle ihmisiä eri tilanteissa. Yhdessä asiakkaan ympäröivän työelämän kanssa muodostetaan opintokokonaisuuden kehitysjono. Se on semmoinen pitkän aikavälin suunnitelma. Ja malli sisältää laadun joka vaiheessaan, eli tässä kehitysjonovaiheessa se tuotannon laatu, pedagogiikka ja saavutettavuus. No sitten kun opintokokonaisuus, kehitysjono on tehty, niin sieltä valintuu osio, jota ruvetaan viemään eteenpäin. Se alkaa suunnittelupalaverilla, johon on valikoitunut tekijät. Ja suunnittelupalaverissa päätetään, mitä sprinttien aikana tehdään, kuka tekee ja aikataulu. Ja laatuna pedagogiikka ja sisältö. Seuraava vaihe tässä mallissa on, että syntyy sprintille kehitysjono ja tehtävälista. Eli se on tämmöinen lyhyen aikavälin suunnitelma. Ja tässä vaiheessa laatutekijät kaikki on mukana tässä mallissa. Seuraavaksi on sprintti, joka on tämän Akile AMK-mallin kannalta keskeisin osa. Ja siellä tapahtuu suunnittelu, toteutus, testaus ja korjaus sen osion osalta, mikä on nyt työn alla. Ja se sisältää päiväpalaverit ja malli ei ota kantaa siihen, että miten ne toteutetaan ne päiväpalaverit etänä lähitapaamisina erilaisia välineitä käyttäen, mutta tärkeää on, että palaverit pidetään ja tämä sprintin kesto on 1-4 viikkoa, että pysytään ketterästi tässä kehityksessä mukana. Ja toki täällä sprinteissä tärkeää on tämä laatu, eli kaikki laatutekijät huomioidaan näissä sprintin tehtävissä. Kun sprintit on tehty, niin siitähän syntyy sitten toimiva opintomoduuli, joka laitetaan sitten opiskeltavaksi ja sitä opetetaan, ohjataan niiden valintojen mukaan, mitä on sitten tehty. Ja opiskelun jälkeen tapahtuu katselmus, eli tarkistellaan moduulin toimivuutta. Ja lopuksi on jälkitarkastelu, jossa tarkistellaan prosessin toimivuutta. Ja mahdolliset puutteet ja virheet korjataan ja ei jäädä odottamaan sitten tätä koko kehitysjonon kaikkien osioiden toimivuutta ja
valmistumista, vaan tämä yksi moduuli parannellaan heti. Opintokokonaisuuden kehitysjono kuvaa sitä koko kokonaisuutta ja näyttää, että mitä me sitten loppupeleissä sille asiakkaalle toimitetaan. Siinä kehitysjonossa asetetaan projektin tavoitteet, eteneminen, näkyvyys sekä tiimille että asiakkaalle. Ja siinä huomioidaan asiakkaan toiveet ja organisoidaan koko projekti. Kokonaisuus. Seuraava termi oli se sprintti, eli kehitysjono. Ja tämä sprintti on semmoinen 1-4 viikon mittainen aikaraja, eräänlainen miniprojekti täällä sisällä. Sprintin alussa oli se suunnittelupalaveri, jossa suunnitellaan sprintin tavoitteet ja tehtävät. Ja pitää saavuttaa yhteisymmärrys siitä, niistä vaatimuksista, mitä tälle sprintille on. Ja tavoitteet pilkotaan tehtäviksi ja niiden tehtävien pohjalta luodaan sprintin tehtävälista. Sen sprintin lopuksi järjestetään sitten sprinttikatselmus, jossa kehitystiimi esittelee konkreettiset saavutukset. Ja se kehitystiimihän on siellä henkilöjoukko, joka on siellä sprintissä työskennellyt, tehnyt ne hommat. Ja sen jälkeen sitten on vielä sprintin jälkitarkastelu, jossa tarkistellaan sitä prosessia, ja miten hyvin on tehtävät sujunut tai homma sujunut ja mitä voitaisiin parantaa jatkossa. Mallissa nämä työvaiheet on tärkeää visualisoida, ja työvaiheiden visualisointiin on olemassa erilaisia ohjelmistoja, joissa näytetään kehitystiimin käyttäjätarinat, ohjelmistovirheet tai tehtävät jaoteltuna eri vaiheisiin. Työvaiheet yksinkertaisimmillaan jaotellaan niihin aloittamattomiin tehtäviin, käynnissä oleviin tehtäviin sekä tehtyihin tehtäviin tai käyttäjätarinoihin. Ja sitten jos on tarvetta, niin kehitystiimit voi lisätä vaiheita, eli määrittelyvaiheen, suunnitteluvaiheen, testauksen ja toimitettu vaiheen tarpeidensa mukaan. Nyt tullaan ehkä semmoiseen haastavaan asiaan tässä mallissa, eli nämä säännölliset palaverit. Siellä on sprintin suunnittelupalaveri, jolla tämä sprintti aloitettiin. Päiväpalaverit. Kehitystiimi tahdistaa keskinäiset työnsä ja luo suunnitelman seuraavalle päivälle tai viikolle sopimuksensa mukaan. Ja näissä mietitään, mitä voidaan toteuttaa ennen seuraavaa palaveria. Ja sitten palaveri on lyhyt, semmoisen vartin mittainen, mutta on ehdottoman tärkeää, että se päiväpalaveri pidetään. Sitten on se sprintin katselmus, se on epämuodollinen palaveri ja tarkistellaan kehitettyä opintomoduulia ja sopeutetaan tarvittaessa siihen alkuperäiseen tuotteen kehitysjonoon. Ja sprintin jälkitarkastelu on se prosessin tarkistelu, missä onnistuttiin ja missä on parantamisen varaa. Vielä täällä toimintatavoissa semmoinen, että tämä on iteratiivinen ja läpinäkyvä toimintaprosessi. Opintokokonaisuus tuotetaan ja testataan moduuleittain. Ja tehdään koko ajan valmista. Eli se sprintin jälkeen on tuotettu valmis moduuli opiskeltavaksi. Sitten mahdolliset virheet havaitaan ajoissa ja muutokset voidaan tehdä heti, niihin reagoidaan nopeasti. Silloin tulee vähemmän riskejä siitä, että ollaan menossa vikaan isossa opetuskokonaisuudessa.
Ja tehtävät visualisoidaan, tulee ennustettavampaa ja itseohjautuvuus lisääntyy. Nämä säännölliset viikkopalaverit, lyhyen aikavälin suunnittelu ja seuranta parantavat tätä prosessia. Ja yhteiset toimintamallit tällä koko verkostolla ja ihmisillä helpottaa ja selkeyttää työskentelyä. Loppukevennys. Opettajuus ei ole ammatti, se on diagnoosi. Tätä ei voi laittaa sinne.